Tervetuloa Hunger Gamesiin, jonka pitäisi alkaa kohta. Mä en oo ikinä ennen ollut täällä servulla, mulla ei oo mitään hajua mitä täällä tapahtuu. Mutta täällä on aika sikana porukkaa, kuten varmaan huomaatte. Ja tästä taitaa tulla aika hauskaa, ellei mä kuole sit ekalla minuutilla. Mutta saa nähdä, milloin kohta alkaa. Vissiin minuutti vielä menee tai jotain. Täällä jotkut tyypit sopii jo tiimejä keskenään ja tämmöstä, mutta en mä mitään tiimiä tarvi. Täällä pitää valita joku aloituskitti tai semmonen. Mulla oli muutama kitti, niin mä otin demomani. Mulla ei ole mitään hajua, että mitä mä saan, mitä kamoja. Tai semmosia. No niin, nyt turnaus alkaa minuutin kuluttua. Ouch. Minuutti vielä ja sit lähtee. Tässä näkyy mun vastustajia. Kaikenlaista porukkaa. Täällä ei suomalaisia vissiin oo. Ei oo tullut ainakaan vastaan nyt kun mä oon täällä minuutin pyörin. Vielä joku 40 sekuntia. Mitäkään muita niitä kittejä oli? No ei voi kattoa näkään tolleen. Tästä voisi tehdä ihan kunnon sarja, että aina kierros kerrallaan kuvata ja 15 sekuntia. Voisi koittaa hankkia joku tiimiläisen joskus ja sen kanssa pyörii täällä. No niin, 3 sekuntia sit lähtee. Okei. Okay. Mä lähden vaan juokseen pois, mulla ei ole mitään hajua mitä mä teen. Voisi mä tappaa jonkun? Kuole. Niin turpassa. Ai tästä taitaa olla joku aloitusaika. Mihin kaikki menee? Voiks tää rikkoa asioita? Voi, pitää varmaan kerää puuta. Ok. Ja nyt jos täältä lähtee pelistä, niin ei pääse enää takaisin. Mulla ei hajukaan kuin pitkä yksi roundi yleensä on, mut täällä on niin paljon porukkaa, että musta tuntuu, että mä saan turpani heti alkuun. Pitäis löytää jotain eläimiä, että saisi vähän ruokaa. Sitten kun tulee tappelu ja ruokamittari on tyhjillään, niin... Voi. Omenot olisi hyvä saada äkkiä. Ja kivimiakka. Minuutin päästä alkaa sota näköjään. Nyt on kiire. Niin jo, mitä mä teen? Kauheat paineet. Rautaa suoraan. Aika hyvä tuuri. Joku pamahti jo jossain. Kaikki lähtee pelistä. Ja nyt se kivimiakka. Tää demoman on vissiin aika huono. Mä haluun tappaa äkkiä jonkun, joka antaa ruokaa. Toi yks kattoo mua siihen malliin. Koht se alkaa. Toi yks kuolee heti. Tapansa. Salama! Mitä helvettiä? Noni, mä hyökkäsin. Noni. Mä nyt juokset pakoon. Hei, mä tapoisin. 2 kompassia. 1 puu. Miten ne teki jotain salamoita? Au, löysikö mua? Ei, mä vaan putosin. Mistä täällä on eläimiä? Ei tullut mieleen, että Hunger Games, eli nälkäpeli tai tälle. Ei tullut mieleen, että vois koittaa säästää tuota ruokamittaria, mut kävi tuuria, löytyi lehmä. Kuoles nyt. Pitäis vaan saada uuni tehtyä. Ihan hyvä alku, vaikka itse sanonkin. Täällä on vielä aika paljon porukkaa, mut... No nyt löytyi lehmiä. 57 pelaajaa jäljellä. Musta tuntuu, että tästä tulee kaksosainen jakso. No niin, lehmä. Tuo näkyy pelaaja tuolla taustalla. Pakko päästä jonnekin piiloon tekemään rauhastavaroita.
Kompassi osoittaa zombi... Mitä? Ah joo, toi kompassi osoittaa lähimpään pelaajaan vissiinkin. Työpöytä. Äkkiä nyt se puuhakku. Pakko paistaa noi lihat jostain syystä. 43 pelaajaa. 42. 41, 40. Nyt kuolee porukka ihan sikanopeasti. Mut ihan hyvin ensikertalaiseksi on pärjännyt. Kuuluu jotain ääniä. Tuleeks joku? Zombi-tyyppi on lähin pelaaja, se on... Se on ihan tässä vieressä kai. Kompassi ainakin heiluu niin paljon. Pakko ottaa ne ruuat äkkiä. Jos se hyökkää, niin ainakin mun enkat latautuu. Jos se haluu turpaa, niin se saa turpaa. Missä se on? Kompassi. Käytinkö mä? Ai niin tosta. Ei, no käytän. Nyt tää kompassi ei toimi. Mä haluaisin kyllä tappaa porukkaa, ei oo mitään järkeä jäädä kämppiin tolleen. Ai niin mun ruuat, perhana. Jumalauta. Tuolla on ihminen. Kaksi. Musta tuntuu, että joku tiimi tulee jossain vaiheessa ja tappaa mut loput. Äkki. PvB boss join at the game. Mitäkään se nyt pystyy liittyy, kun tää peli on alkanut jo. Niin tuolla on joku. Toivottavasti se ei näe mua. Kattoo varmaan väärään suuntaan just. Yllätän se selän takaa tai sivusta. Noniin. Hifk-fani. Nyt löytyi suomalainen, joka ei liiku. Se on Slenderman asu. Miksei se kuole? Okei. Joko sillä kävi tuuri tai sit mulla lagaa aika paljon. Kaikki possutkin on pysähtynyt. Oh-oh. Olkaan mä kuollu. Mitäs sä nyt teet täs? Kuka ei liiku? Onks se vaan toi hifk-fani? No mä lähden seikkailemaan ja katon mitä käy. Jolla ei oo kuulemma täydet rauta-armorit ja timanttimiakka ja kaikkea. Missä täällä on porukkaa? Kompassi. Josta... Noni, nyt tää kompassi alkoi osoittaa. Weaponizeri päin. Onko se maan alla? Kaikki kerää varmaan jotain rautakamaa tai jotain. Sitten kun ne sulattaa sitä rautaa, niin sit mä hyökkään selästä. Okei. Okay. Aiheutti lagi. Pakko sammuttaa. Missä toi on toi weaponizeri? Jossain täällä. Nyt tuli kauheat lagit. Okei, se on mennyt tästä luolasta varmaan. Apua, ei olekaan. En mä jaksa alkaa tapella mitään zombia, tai siis skeletonia vastaan. Mä haluun löytää porukkaa. Come on. Ouch. Kompassi taas käyttöön. Missä toi on? Koira, onks mun luita? Ois ehkä sittenkin pitänyt tappaa se skeletoni.